No niin, minä tein tässä kierinkiläistä perinneruokaa, körpäkkää. Ja körpäkkää on tämmönen, oikeastaan se on haukikäristys, ja sitten tehdään pikaruokana tämmöisellä tulikuumalla pannulla. Ja mulla tässä käytössä tämmönen muurikka ja tämmönen paella pannu. Ja tää pannu alkaa olla kuuma. Me laitan siihen tällainen sormimitalla, suurin piirtein teen yhden annoksen, eli noin ruokalusikallinen suolasilavaa. Se laitetaan siihen ensin kuumenemaan, että sitten tulee rapeaa ja siihen tulee mukava rasva. Eli annetaan se siinä paistahtaa ensin pikkasen. Noin ruokalusikallinen per annos tulee sipulia. Ja ne laitetaan tähän kypsymään, tähän sitten tähän suolaseen silavan rasvaan. Annetaan se siinä pikkasen ruskistua. Ja tässä sama juttu, että se nostetaan sitten tuonne muurikan yläreunalle. Ihan sillä tavalla, että se ei pala. Ja seuraavaksi me laitetaan sinne tuota pekonia. Ja sama mitta, noin ruokalusikallinen per annos. Vähän vielä pikkasen, että on mukava maku. Tämä on vähän tämmöinen ulkona tehtävä ruoka ja tulilla tehtävä ruoka, niin kyllä siinä saa pikkasen savu maistua kanssa. Ja nyt sitten kun se pekonikin luovuttaa siihen vähän rasvaa ja sitten nuo silavat vielä tuolta, niin seuraavaksi laitan nyt tämän hauen. Sitä tulee niin kuin kourallinen. Eli jos se ruokalusikalle sitten mitattaisiin, niin se olisi varmaan semmoinen 3 tai 4 ruokalusikalle. Eli tämä kypsyy aivan hetkessä. Ja se tehdään, tämä hauki siivut tehdään jäisestä hauesta, haukifileistä. Leikataan aivan ohuita, paperin ohuita siivuja. Nyt ne alkaa olla suurin piirtein valmiina. Seuraavaksi sekoitan kaikki yhteen. Ensiksi laitetaan se kuuluisa rokarvoita. Siihen tulee pikkusen vielä voimakua. Sitten me laitetaan siihen ripaukseen sitruunapippuria. Ja tämä nautitaan tietysti kierinkiläisen ohrarieskan kielä. No niin, pojat, maistaa.